Ari, nyt se kuoriutuu. No me nähdään kyllä. Sieltä se tulee. Eikö toi musta? Onko se jotain väriä? Se olisi hauska, kun se olisi peilikuva muihin. Se olisi musta, mutta on siellä ruskeita. Kerro eri kädessä. Tuo vähän tulos sieltä. Käsikäisille vähän pistää vauhtia. Se on tulos jo. No kuule, tämän syntyminen on kestänyt alta 2 minuuttia ja mites lasten kanssa meni? Tulee nyt. Tipu, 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 tipu. Nautaatko sä, Henni? Tässä viimeiset 5 minuuttia. No, tässä on kohta 2. No niin, jee! Sieltä se tuli. Sieltä se putkahti. Ihan musta. Ihan musta. Pikimusta vai? Ja sekin on kana. Ei voi tietää. Kääntäkää vasemmalle kameralle. Äiti, Miina voi kääntää. Vasemmalle. onko tää vasen? Siinä. No niin. Siinä minä olen. Sillä on nyt kuorenpalasia tossa. Kana tipuperheen 6. Se on hännän huikka. Ajattelen, siis 1 vaipa onnistuu 7. Hännän huippu. Ei silloin muuten ruskeita tuolla. Ei se ole musta. Kokonaan. Näistä on se. Se on peilikuvaväri muihin. Ei oo, kun tuo ihoa. Onko? On. Mä lopetin. No niin. Sitten poika jaloilleen. Vai tyttökö Sillä on olet? näitä siruita. Kannattaa ottaa se vesikippo helvettiin ja kun ei ole enää hautausta tarpeita. Sitten kun saatte ne kaikki kameranne pois siitä kertaa. Toi ihan niissä kuortenpaloissa. No kyllä se siitä. Jos se ulos sieltä pääsee, niin kyllä se nyt on hengissä. No niin. Jaloilla ollaan.